Etsi studio, kuka siellä? Haluatko soittaa Halem? No terve Halem, mitäs mielestä pitkästä aikaa? No nyt kuule Anssi Honkanen, on semmoinen homma, että minulla ei ole sinulle mitään asiaa nyt kuule. Mitä? Ei ole mitään asiaa. No miksi ihmeessä sitten soitit tänne? No kuule, mulla ei ole mitään asiaa sinulle kuule, minä haluan puhua kuule Elina Otsala kanssa. Aha, no kyllä Elina tuossa on vieressä kanssa. Moi Halem. Oletko se Elina Otsala nyt puhelimessa siellä? On, kyllä. Tämä ole kuule onnenpäivä minulle kuule. Miten niin? No kun minä saada puhua noin ihanan Suomen naisen kanssa. Oi, tässähän ihan punastuu. Kuule, minulla olla kuule ehdotus sinulle Elina. No kerro. No kuule, kun mä olen kuunnellut teidän ohjelmaa ja minä olen huomannut, että se on kova sekoilemaan. Aha. No kuule, minä haluan juuri semmoinen nainen, joka alkaa heti sekoilemaan, kuule, haluaa parisuhde ja muuttaa yhteen ja tehdä lapsia 10 kappaletta, kuule. Vai että semmoista? Kuule, minä tarjoan sinulle, kuule, hyvä elämä, kuule, minulla on hieno vuokra-asunto Itä-Helsingissä, oma pizzakebab-yritys ja Opel Corolla. Okei, no joo, no kyllähän toi kuulostaa tietysti ihan hyvältä. Sinun pitäisi vaan pari pikkujuttu tehdä ensin. No niin kuin mitä? No ihan ensimmäisenä sinun pitää ottaa Halemin sukunimi. Joo, no ei siinä ole mitään ongelmaa. Kyllä mä voin miehen nimeä ottaa. No mikä se toinen juttu on? No kuule, sinun pitää kunnia murhata minun nykyinen vaimo. Siis mitä? No kuule, jos haluaa ottaa uusi vaimo, niin pitää entinen murhata pois alta, että ei tule perheriita sitä sitten. No eihän noin voi tehdä. Kuule, minun kotimaassa me tehdään aina näin, kun kyllästyy yksi vaimo ja haluaa ottaa uusi, niin vanha pitää murhaa pois. Jaha, no entä sitten kun sä kyllästyt muuhun, niin murhataanko mutkin pois? Haluatko sä tulita vai meitä kastike? Niin se, mikä kastike mihin? Mä aina kysynyt sinulta Anssi Honkanen. Haluatko sä Elina tulinen vai mieto kastike? No mikä kastike, mihin? Kebabi, tulinen vai mieto? No pistä se mieto. Ei ole, mieto loppu.